Ja Lauri. Joo. Joo. Hammastarkastusta. Joo. Onko joo. Pitkä aika viime kerrasta? No, siitä on nyt kyllä jonkin aikaa. En itse asiassa muista, koska on käynyt viimeksi. Tarkastuksessa on hyvä käydä säännöllisesti vuosittain tai vähintään 2 vuoden välein sen takia, että ongelmat suussa, niitä ei pysty itse havaitsemaan. Ja siellä voi olla isokin tulehdus tai isokin ongelma, jota itse ei tunne. Mistä sen tietää, onko siellä reikiä? Sä voit tulla kattoon, tuossa on itse asiassa yksi pieni reikä. On vai? Pieni oikeesti? Reikä. Mä käännän Lauri sun vähän tänne päin. Sillä on reikä siellä, päästäänkö me poraan? Näetkö tossa, kun se kuultaa tommosena mustana? Oh. Se tulee just tonne hammasväliin, sinne mihin sun pitäisi langata. Tuolla on lankaamatta. Kyllä. Lauri hampaa väliin, siellä on tullut reikä. Ai. Pitääkö se porata? Me porataanko me? Päästäänkö me poraan? Paikkaan. Päästäänkö? Joo, minä ainakin pääsen. No niin. Eli on hyvä löytää ongelmat tarpeeksi ajoissa. Silloin ne on helpompi hoitaa. Silloin ne on paljon pienempi operaatio ja saadaan ihan täysin kivuttomasti tehty. Kato nyt noita sun hampaat. Sä näet tuossa noin isona näin. Mm-hmm. Mehiläinen on hieno ketju siinä, että meillä panostetaan tosi paljon digitaalisuuteen. Meidän ala on mullistumassa hurjasti. Digitaalisuus tuo keinoja, joilla pystytään tehdä samat asiat, mitä aikaisemmin on tehty, tosi paljon tehokkaammin.